No niin, tässä olisi vuoden 1990 mallia oleva Toshiba T1200 XE-läppäri. Tässä on sen poveri, joka oli hajalla. Siinä oli käytännössä kaikki konkat vuotanut ja muutama signaalitie oli myös korruptoitunut. Eli käytännössä piti ton mikroskoopin avulla korjailla jutut sitten, mutta se tuli kohtuullisella vaivalla kuntoon. Konkkien irtijuottaminen oli aika haastavaa. Tuossa oli tiukat noin välykset ja sitten aika isot maatasot tuossa toisella puolella, mutta kyllä ne sieltä lähti varovasti kun touhus. Jopa niin, ettei tullut lisää rikottua sitten paikkoja. Tämän lisäksi tässä näytössä oli myös konkat vuotanut. Ne oli kans suhtkot haastavia irrotella sieltä, mutta niitä oli vain 4, että se oli helppo homma. Sitten tässä näytössä edelleen niin oli murtunut nämä kiinnikkeet. Korjailin ne epoksilla ja muutamalla palalla tuosta jäätelöpuikon tikuista, eli sai tuollaisen berliinimuurin rakennettua, ei varmaan hajoa enää. Tämän lisäksi oli kovalevy, joka oli hajalla. Se tuli kuntoon suhtkot helposti, kun katseli videon tuolta YouTubesta, jossa neuvottiin avaa toi purkki ja laittaa pikkupala teippiä sinne siihen kohtaan, mihin tämä asettus, tämä lukukirjoituspää, kun se on matkalla tuonne landing zoneille. Mutta se oli aika helppo korjata. Yllättäen tuo laite tuli vielä henkiin sen jälkeen, kun olin sen saanut duunattua. Lisäksi tuolla oli sitten muuttunut jonkinlaiseksi öljyiseksi nesteeksi toi eriste, joka oli tämän elektroniikkalaudan alapuolella tiivistämässä sitä koteloa, jossa pyörii se kiekko. Se piti putsata, mutta muuten niin aika kohtuuvaivalta toi tuli kuntoon. Samoin sitten tämä korppuasema täällä takana, niin siellä piti vaihtaa vetohihna. Onneksi löytyi varastosta niitä valmiiksi. Juuri sopiva kokoisia ja tietenkin putsata sen, niin se lähti kanssa toimia. Eli nyt käytännössä tässä on korjattu kovalevy, korppuasema, poveri ja sitten näyttö. Ja koko tämä roska pitäisi panna nyt kasaan tässä. Mä teen vielä tämmöistä burn-in testiä tälle systeemille, mutta näyttää ihan hyvältä tällä hetkellä. Pistän kotelon tähän sitten kiinni, kun koittaa seuraava maanantai. Laitetaan tää päälle ja katsotaan mitä tapahtuu. Mulla on tossa tommonen laboratorio virtalähde. Tietenkään tämän mukana ei tullut poveria, mutta että sillä saadaan toi 12 volttia, mitä tää laite haluaa. Noin. Sitten kurkataan vähän näyttöä. Siellä tapahtuu jotain, tuo kovalevykin käynnistyi onneksi. Juu, toi tulee kovalevy toi kama, eli tässä on Toshiban oma versio tuosta MS-DOSista, näköjään 4.01 versio, ja tää kyllä boottaa DOS 622 ja muillakin kokeilin tuolla korpulla tuosta taannoin. Mut joo, tämmönen operaatio, ihan kiva pikku puuha, ja seuraavaksi täytyisi laitella kondikseen sitten IBM:n L40 SX-laite, jonka mä varmaan saan tuossa ensi viikolla. Eipä muuta.